Jag står här utanför Helsingfors universitets metrostation. Vi ska ta reda på vad folk tycker om förslagen att personer med barnvagnar inte längre ska få åka gratis i metrona eller i spårvagnen och förslaget att pensionärer över 70 skulle få åka till halva priset på dagsturerna. On musta se on aika huono juttu, että lapsiperheillä pitää olla kumminkin silleen helppo niin kulkea keskustassa ja se pitäisi olla ilmasta, että se kyllä vaikeuttaa sitten tommoseen nuorten perheiden asemaa aika lailla. No, mun mielestä on erittäin kohtuullista, että nämä nuoret pääsisivät ilmaiseksi. Se parantaa heidän liikkuvuuttaan ja varmasti tuo pienen lapsen äidin tai isän osa on aika varsinkin tämmöisessä suuressa kaupungissa niin ongelmallinen monella tavalla, että se on yksi ongelma pois. Kyllä, että voisi alkaa maksaa. Sinne on niin helppo päästä nykyisin. Se oli ennen vähän toinen juttu. Mitä mieltä sitten olette siitä, että eläkeläiset, joilla on yli 70-vuotiaita, sais päivävuoroilla matkustaa puoleen hintaan? Ja kyllä minusta sekin kuulostaa tosi hyvältä. Vanhuksilla on muutenkin hankalaa liikkua, niin se, että sitä vähän avitettaisiin tuollaisella alennuksella, niin kuulostaa kyllä ihan hyvältä. Joo, mun mielestä se olisi kyllä ihan hyvä juttu. Kyllä. Eläkeläiset sais maksaa puoleen hintaan. Sitä kannatan lämpimästi kyllä jo oman iän vuoksi myöskin. Mutta ehkä se lisäisi myöskin eläkeläisten liikkuvuutta. Se, että vähän halvemmalla hinnalla pääsee liikkumaan.